Hyvää päivää. Tällaista ollaan taas hallilla näkötetään. Itse koko päivä on ollut hommissa ja äsken käytiin reenaamassa ja tulin tänne vähän vielä fiilistelee. Ja katsomaan juuri valmistunutta graffittia. Enpäs näytä sitä teille vielä. Mutta tosissaan kun rupesin ekaa kertaa suunnittelemaan tätä saliprokkista, niin kyllä se, mä rupesin vähän hahmottelemaan, että minkälainen se sitten olisi. Että siitä pitää tehdä just meikäläisen näköinen ja semmonen hyvin erilainen ja nuorekas ja hyvällä fiiliksellä. Ja siitä oikeastaan ihan ensimmäisiä juttuja oli, että sinne pitää piirtää iso graffitti. Vähän mustaa seinää, graffittia, ehkä jotain motivaatiotekstejä jonnekin isolla fontilla seinää. Mutta se graffitti oli melkein ensimmäisen juttu, mitä mietin. Että se pitää olla. Että se tuo semmoista hyvää, rentoa, nuorekasta tunnelmaa. Ja semmoista siistiä meininkiä tänne salille. Ja mä sit tossa jokunen viikko, kuukausi sitten ehkä laittaa Facebookiin päivitykseen, että tietääks kukaan ketään hyvää graffittityyppiä. Ja ehdotuksia tuli tosi paljon, kiitoksia niistä. Ja selailin niitä läpi ja kyselin vähän tarjouksia ja vähän kattelin kuvia, että minkälaisia ne tyypit on piirtänyt. Ja ehkä yksi artisti sieltä sit pisti kaikista eniten silmään ja semmonen, mä ajattelin, että tolla on makea tyyli ja sit mä kysyin häneltä vähän tarjousta ja hintakin oli mun mielestä ihan kohtuullinen ja sit lyötiin lukkoa, että tuohon piirtelemään tänne, niin eli artisti nimeltään, eli esim. Instagramista löytyy nimellä Close24K, eli artisti nimeltään Close ja hänen kanssa sit sovittiin, että tulee vähän tänne töhöritelemään tekemään hienoa taidetta. Ja muutamana päivänä hän ajoi Kirkkonommelta tänne näin ja eka suojaili ja rupesi vähän hahmottelemaan ja sit rupesi piirtämään. Pistetään video pyörimään, että kuinka se graffitti syntyi. Se on MC Rampo, muista kovia meikäläistä. Helposti kiteroo pitkä, mä en keihän väistä. Neihän näistä selvää saa, älä matki mua, ei pysty selvään vaan. Kun sä tartut kykään, ei oo takas paluta. Vettä ämpärin valutan, vihreäs ruskeeseen vaihtaa. Valutan tai ruskeet vihreäs, ei mua enää hajukaa. Enkä taida tajukaa, mut onko Kirkko nummi herrel? Totta kai jo kysy kylän kadulta. MC Rampo kynää kytät kaduilla. Teitä narra pojat marra, kun kielko pois karvaa. Vaikka päällä ois tarra ja suussa tyttö ystävät. Eikö nyt pimppa karva? Vielä kysy mua, hei kimppaa varmaan. Mut mieluummin herää talvella hangesta. Miksi jengi aina puhuu ankeesta talvesta? Kun mä heitän jengillä uskoa ja toivon kateissa. Hei, mä taas jaksan uskoa ja toivoa raveissa. Kotikulta Kirkko nummi, mä olen siellä. Vaik jengi tarvii lääkkeet, kun Rauno repomies. Soita 112, jos sä oot hädäs. Juokse kadut edes takas, jos on rahat vähän. Tää on se liikainen etelä. Mitä on keskustas meneillä? Onko Kirkko nummi hereillä? Soita 112, jos sä oot hädäs. Laita tyttö pikku housut taas ihan märäks. Tää on se liikainen etelä. Mitä on maskissa meneillä? Onko Kirkko nummi hereillä? Kuikin kätenen. Aamuisin sua kätellen. Katsotaan läpi Kirkon nummes, kuin mistei sekä hurrei. Iso hitti, digi, fikti, stiki, ikki, mini, grippi, hiisi, diili, tili, rikki, ADOD, kingi, shitti, 50-50, pika, vippi, viikko, aika, vika, tikki, info, niinku, wikiliksi, jälleen pysyy likasin, pino, debisi, eikö sun leikkaa, kaveri? Mä pyöritän ne kulmia, ku hiekka, paperi, kotikunta, sama niinku aina ennen, Kirkon nummel! Mun freestylit on gangster niinku vitun isot pyssyt. Ja ne tulee suoraan päästä niinku kirkoissa myssyt tuunist hyshys. Luisin kuos Pirelli sponssi, ADOD rikko mun iäku Michelin kokki. Miss mun bongi on? Kirkko nummen King Kong uusis housus. Muijil pillu pärkänä, koska niil on kuset housus. Mistä miettii? Kuka tätä pummi tuli chiga? Mut me räppätään niin kauan kuin hurra. Hei, kuten huomasitte, niin aikamoinen työmaa tommosessa on. Ja siis ihan uskomaton, että kaveri piirti niinku päästään tuon. Pikkasen välillä vilkaisi jotain kuvaa ja sitten siitä alkoi piirtämään. Ihan huikeeta. Tässä on lopputulos. Aloitetaan täältä päästä.
Eli siinä jotkut saattaa tunnistaa, mutta siinä on Paavo Pesusieni. Paavo Pesusieni on steroids. Siinä on selkeästi käytetty jotain muutakin kuin kaurapuuroa. Ja ilmeisesti on kyllä kyykkyreenit on jäänyt tekemättä, mutta mä ehdottomasti halusin jättää noin jalat tommosiksi tikkujaloiksi, että se tuo vähän huumoria tohon kuvaan. Ja itse tämä idea tästä niinku piirroshahmosta lähti siitä, että mä vierailin tuolla Jarkko Mihailovin salilla tuolla Powerfit Vantaalla ja siellä on semmonen supersankariteema. Eli siellä on kaikkea tämmösiä supersankareita ja muita siellä seinillä ja sitten mä ajattelin, että mitäköhän, että mun mielestä oli ihan hyvä idea ja mä rupesin funtsimaan, että okei, Jarkolla on semmonen iso mahtava tilaava sali ja mulla on tämmönen vähän pienempi ja sit mä ajattelin, että entäs mä laittaisin tänne tommosia sarjakuvaa tai piirroshahmoja, mitkä on vähän semmosia vähän supersankareista pykälää alempana. Ja sitten mä rupesin funtsimaan ja sitten mä mietin, että joo todellakin, että nyt otetaan joku sarjakuvahahmo ja pumpataan se steroideilla täyteen. Ja sitten mä selasin paljon erilaisia piirroshahmoja ja oikeastaan sitten toi Paavo Pesusieni oli sitten, kun sen kun mä googlasin ja sieltä itse löytyikin semmosia Paavo Pesusin lihaskuvia, niin sit mä ajattelin heti, että toi se on. Että se on semmonen hauska, dorka, tommonen piirrosahmo. Ja siitä löytyikin tommosia muskelikuvia, niin sit siitä oli helppo lähteä sitä työstämään. Mutta hei, kaikki body-ihmiset, kenen yläkropasta on otettu toi malli? Se on tunnettu kehonrakentaja. Kilpailut Mr. Olympia, tässä olympiakisoissa, olympiassa, ja on voittanutkin sen useampaan kertaan. Kuka hän on? Kenen yläkroppa? Heittäkää arvauksia tuonne kommenttiboksiin. Katsotaan, osuuko kellään oikeeseen. Mutta tommonen, joo, tosissaan. Paavo Pesusieni ja sitten ylhäällä tommonen juliste I Love Pain. Sekin tuli yhdestä kuvasta. Mikä oli tosissaan tommonen Paavo Pesusieni podauskuva, niin siellä takana huoneessa roikkui tommonen lippu siinä kuvassa, niin siitä tuli idea sitten, että piirretään se tähänkin. Ihan huikeita jälkeä, aivan huikeita. Ihan niinku, tuntuu, että noi verisuonetkin, mitkä tohon piirretty, niin näyttää ihan tommoselta 3D-kuvalta, ihan kuin ne oikeesti tulis ulos tosta noin. Ja kelatkaa, että kaveri on spraymaalilla, ei käyttänyt mitään, ei mitään erikoistekniikoita tai mitään kikkailua, vaan ihan suoraan kannosta seinä. Ja sit toi teksti. En tiedä, saako moni selvää. Mä ainakin saa helposti. Siinä lukee, don't wish for it, work for it. Eli tommonen motivaatiotekstin poikane, että ei toivota, ei ne toivomalla ne lihakset tuu. Tehdään töitä se eteen. Ja ylipäätään toihan niinku pätee elämässä hyvin moneen asiaan. Ei vaan toivota ja toivota parasta ja jäädä oottelemaan, vaan tehdään niin kovaa duunia se homma eteen ja sitten tulee semmoista tulosta kuin on tullakseen, mutta ettei jää omasta tekemistä kiinni. Don't wish for it, work for it. Hyvä. Mä oon ainakin ihan super tyytyväinen tähän lopputulokseen. Todella iso kiitos Closeille, että kävi täällä piirtelemässä. Ja varmasti tulee lisää graffitteja tänne salille. Kunhan nyt saatetaan vähän eteenpäin ja ei ole kahta sanaakaan, kenet otan tänne hommiin. Kyllä tää oli hyvä taidon näyte. Seuratkaa kaverien Instagramissa nimellä Close24K. Pistäkää seuraukseen, vaan miten se pitäisi sanoa, seuratkaa häntä. Sieltä tulee oikein nättiä suomalaista katutaidetta. Mut nytten, ennen kuin vaimo saa hepulin, niin mä lähden kotiin pussailemaan vaimoni kanssa. Hyvä, moro!